Hyvää alkanutta päivää. Täällä on Veikolla projekti. Vaimon antama projekti. Pitää kuoria potut. Potut pottuina ja ahtisilli ahtisillinä. Tämä ei ole mainos, mutta minä haluan puhua näystä. Näkyjen ja ilmestyksien lahjasta, mitä kannattaa anoa Jumalalta. Mulla on ollut se profeetoimisen ja kielten selittämisen ja ilmestyksen lahja niin ollut jo noin 30 vuotta lähelle. Ja olen joskus vähän sitä aukassut, mutta minäpä kerron yhden tapauksen. Siitä on aikaa tosiaan lähelle varmaan no 25, lähelle 30 vuotta. Olisikohan se täällä, se on tapahtunut 98, niin paljonko siitä on? No kuitenkin, siitä on kauan aika. 98 vuonna se on tapahtunut, niin minä olin vankilalähettinä 5,5 vuotta, kulin Pelson keskusvankilassa ja Oulun läänillä julistamassa evankeliumia. Kerran me oltiin pienen ryhmän kanssa sitten tulossa tuolta Pelson keskusvankilasta ja meillä oli vaivan valtava ilo, kun oli 4 tai 5 vankia jättäytyi siellä kokouksessa ja antoi itkiä elämänsä Jeesukselle. Ja me lähdettiin ajamaan sieltä Pelsolta sitten Raahea kohti ja sieltä Muhoksen kautta. Ja me oltiin Muhokselle asti ajettu, mitähän siitä on Pelso kautta Muhos väliä, onko siitä joku 450 kilometriä. Niin me koko matka ylistettiin ja itkettiin Jumalan edessä, että voi valtava ihana, mitä tapahtui. Ja me tultiin semmoiselle, ohitettiin justiin sen Muhoksen kyläkeskus. Ja tultiin semmoiselle peltoaukeamalle ja minä siellä takapenkillä istuin ja itkin hirviästi ja ylistin Jumalaa tällä tavalla siellä takapenkillä. Samalla mä katsoin sinne peltoaukealle ja siellä peltoaukeaman keskellä oli semmoinen iso mainostaulu, jossa oli joku mainos. Mitä nyt on vaikka autoliikkeen mainoksia ja Ouluun matkaa sitä ja tätä tai mitä siellä nyt olikaan. Mutta siinä kun minä ylistin Jumalaa, niin yhtäkkiä se minun silmissäni muuttui se mainostaulu erinäköiseksi. Siinä seisoi Jeesus kädet levällään ja oli teksti siinä, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, minä annan teille levo. Ja muistaakseni se oli tämä sananpaikka. Ja samalla hetkellä siinä ilmestyksen nähdessäni, niin mä tajusin, mitä minun täytyy tehdä, että täytyy järjestää kristillinen mainoskampanja, jossa tämmöisiin mainostauluihin laitetaan niin kuin raamatullisia tekstejä. Ja sitten tuli täältä Habakukin kirjasta toinen luku, sana saman tien sydämelle, joka oli tähän ilmestykseen, että ja Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Tämä Jumalan sana tuli sydämelle hirveän voimakkaasti ja minä aloin sitten tästä puhumaan eri seurakuntien työntekijöille, helluntai-seurakunnassa, vapaa-seurakunnassa ja luterilaisen kirkon uskovaisille ja taisi olla adventtiseurakuntakin jopa mukana ja kerroin tätä, että Jumala on puhunut mulle tämmöisestä, näyttänyt tämmöisen ilmestyksen, että alettaisiko tekemään semmoinen kampanja, että tämmöinen mainoskampanja, että teetettäisiin mainokset. Ja no seurakunnat oli sitten mukana, siihen aikaan nuorisopastorina, nuorisotyöntekijänä oli Raahen helluntai-seurakunnassa semmoinen kuin Petteri Arasalo on nykyään siellä Turun helluntai-seurakunnassa työntekijänä. Tampereen helluntai-seurakunnassa pastorina taitaa olla tällä hetkellä. Petteri alkoi puhumaan hyvin voimakkaasti tämän asian puolesta ja sehän sai kannatusta sitten seurakunnissa niin paljon, että saatiin rahankeräyslupaa siihen ja päätettiin, että uskovaiset saa alkaa uhraamaan siihen rahaa. Ja Uusikylä Tapaani muistaakseni,
graafikko, joka on Ponssen kaikki mainokset tehnyt, niin hän lupasi tehdä ne mainokset sen graafisen työ ilmaiseksi ja suunnittelun siihen. Ja sitten valikoitu teksteiksi semmoiset yhdessä uskovien kanssa, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja toinen oli, että Jeesus antaa rauhan. Ja se oli siihen aikaan iso raha, se oli 10 600 markkaa oli ne kustannukset, se oli iso raha silloin. Ja uskovaiset lähti uhraamaan siihen. Ja kiitos Jumalalle, tuli uhrituloja, tuli muistaakseni 10 600 markkaa suurin piirtein, eli 300 jäi vielä ylimääräistä. Ja tiettäkö, kuulkaa se päivä, kun ne mainokset sitten tuli, ne oli koko raahe oli täynnä niitä mainoksia, kaikki lyhtypylväät täynnä niitä mainoksia, tämmöisiä mitä näkyy tässä. Ja näitä oli sitten jutut, isot jutut lehissä. Ja tiedättekö, se oli aivan valtava päivä, kun minä näin, tuli joku rautarukin sihteeri, tuli töihin ja sanoi, että siellä on muuten Veikon mainokset siellä kaupungilla nyt. Niin mun piti lähteä kesken työpäivän sinne ajamaan Raahen kaupunkia ja oli valtava ilo sydämessä, että se toteutui. Ja näitä oli tosiaan vissiin, muistaakseni, olisiko 60-70 mainossa, eli siis koko raahe täynnä näitä mainoksia 2 viikkoa. Ja eräskin korkea-arvoinen insinööri tuli sieltä Etelä-Koreasta, Soulista, tuli rautaruukille ja taksilla, kun se oli tuotu sieltä Oulun lentokentältä ja tuotu Raahen läpi, niin se oli kysynyt, että mitä noissa lukee noissa mainoksissa. Ja taksikuski oli sanonut, että se on yhden raahelaisen miehen, uskovaisen miehen idea, että Jeesuksesta mainoksia ja kutsutaan Jeesuksen tykö. Tämä korkea-arvoinen insinööri oli sanonut, että onpa hieno idea. Ja sen jälkeen mä oon saanut toteuttaa omilla varoillani muutaman kerran noille isoille skriineille. Oon tehnyt mainokset Kokkolaan, jossa on kiertänyt parin viikon ajan ne tekstit, että tulkaa minun tyköni. Siinä on Jeesuksen kuva, vaikka Jeesus, mutta kasvot on himmennetty sillä tavalla. Mutta koska Jeesuksen kasvoja me ei tiedä koskaan, minkä näköinen hän on. Mutta siinä on lukenut, että tulkaa minun tyköni kaikki, että Jeesus avosylin. Tämä minulla on sydämellä edelleenkin, että josko jossakin päin Suomea olisi uskovaisia, joilla olisi varoja mahdollisesti toteuttaa tämmöistä vielä tänä päivänä, että saataisiin jopa jonakin päivänä, niin kuin minun se näkyy alun perin oli, että saataisiin jonakin päivänä koko maahan iskulausekampanja tienvarsin, kun on näitä isoja skriinejä. Esimerkiksi se teksti olisi niin kuin Jeesuksen, tavallaan Jeesuksen olemus siinä. Ja teksti, että Jeesus sanoo, tulkaa minun tyköni kaikki. Että jos jollekin Jumala puhuu sydämessään nyt, jolla esimerkiksi olisi taloudellisesti varoja ja mahdollisuuksia, alettaisiin keräämään virallinen keräys tämmöisestä asiasta, että saataisiin toteutettua koko Suomen maassa tämmöinen kristillinen kampanja tästä asiasta. Saataisiin tätä meidän evankeliumin sanomaa vielä julistettua voimakkaammin, koska saavutettavuus on niin kuin muuten niin suurille massoille mahdottomuus. Mutta tällä tavalla me voitaisiin viedä evankeliumia eteenpäin, eikä meidän tarvitsisi niin kuin tyrkyttää, vaan jokainen saisi tehdä ratkaisunsa itse. Mutta siunausta päivää. Minä jatkan potun kuorimista. Hei!